Joo, tässä taas. Hieman pohdin viime viikon lakkoja ja niillä uhkailua. Tässähän on ihan taustalla tietenkin ihan hyvä syy. Työntekijöillä on tietynlainen oikeus mennä lakkoon ja vaatia parempia olosuhteita ja muita. Joskus hän lakot oli kielletty ja sitä tuli vähän sotkua. Mutta toisaalta, jos lakkoja on liian helppo tehdä ja se vaikuttaa vähän kaikkeen, niin kuin kaikki muistaa ahtaajien lakot, siitä jää vähän paha maku suuhun useimmille. Ja nytkin on hieman puhetta, että tietynlainen poliittiset lakot vai mitä siinä niiden suhteen pitäisi olla vähän sallimista pitäisi rajoittaa. Onhan siinä tietenkin vähän voimaa siinä lakossa, jos joku voi pistää yksinkertaisesti Suomen talouden vähän tiukalle lakkoilemalla ilman, että se vaikuttaa kaikkiin. Mutta tähän on saavutettu etu. Eihän siitä voi missään tapauksessa luopua. Ja jos rahaa tulee sen kautta ja valtaa, niin sitähän on hyvä pitää kiinni. Ei tule liikaa sotkua asiaan. Mutta tällä on vähän mielenkiintoisia seurauksia. Niin kuin yleensäkin työelämässä, jos lakkoillaan liikaa, se alkaa jossain vaiheessa voi vaikuttaa siihen rahan tulemiseen. Tässä tapauksessa tarkoitan niitä, että ne alat, jotka lakkoilee ja joissa lakkoillaan, niin ne rupeaa kärsimään. Ja tässä tapauksessa tietysti kärsii vähän muuallakin. Voi olla, että ulkomaiset sijoitukset, niin kuin puhuu, niin jotkut katsoivat, että on ehkä vähän liian kallista ja ei viitsitä sitten sijoittaa, jos epäillään tätä. Mutta oikeimmin tämähän on pelkästään sitä poliittisen vallan ja muun hakemista. Mutta on yksi asia, jota harvemmin on tuotu esiin ja joka alkaa seuraavina vuosikymmeninä tuntua. Nimittäin vaikka lakkoillaan, niin tuloksena on aina, että ne yrittää saada ihmisiä pysymään töissä ja ihmisiä palkattavaksi. Tähän on kumminkin tuonut sen ongelman, että tuleva tekoäly ja automaatio vie näitä työpaikkoja pois. Tähän on vuosikymmeniä, eikö 70-luvulla, kun alkoi automaatiota tulla, niin tehtaathan teki sen takia, että ne sai vähemmän ihmisiä sinne. Oli paljon helpompaa maksaa vain muutamalle ihmiselle, kun kone tehostaa sitä työtä niin paljon, että yksi ihminen pystyy tekemään niin sanotusti kolmen tekemiset. Ja tämä trendihän on jatkunut nytten ja nyt se alkaa tulla myös palvelusektorille ynnä muulle. Ja samoinhan tässä lakoissa on se ongelma, että eri yritykset rupeaa pohtimaan ei mennyt tekoälyn kautta ja myös muita ratkaisuja. Esimerkiksi kaikkihan muistaa Merimiesunionin. Sehän, mitä sitä nyt sanottiin, sehän te lakkoili ja muuta, joten kaikki rupesi palkkaamaan ulkomaista työvoimaa ja rupesi siirtämään kaikkia mukavuuslippulaivojen käyttöön. Kato, lainopillisestihan tätä oli mahdollista. Kato, suuryritykset, niillä on oma osasto, joka nimenomaan kiertää veroja laillisesti. Tai vähän sillä rajamailla, mutta kumminkin aina. Eli tämä on se ongelma, mikä on ihmisillä. Vaikka lakkoilee ja ammattiyhdistys näyttää voimaansa, se toimii vain, jos olet suljetussa tilassa. Mutta kuten kansainvälinen ja globaali talous on, niin ei olla suljetussa tilassa. Me joudumme kilpailemaan kaikkien maiden työntekijöiden kanssa. Ja se luo tietynlaisen riskin. Joten eri yritykset rupeavat automatisoimaan ja siirrettävät toimintoja ulkomaille ja etsii niitä liiketoimintamalleja, joissa lakko kotimaassa olisi riski. Kaikkihan tietää myös siitä, miten palkataan ulkomaista työvoimaa. Joissain tapauksissa ihan laillisesti ja ne oikeasti tulee tekemään töitä. Niin kuin Suomessahan on ne Baltian maista tulevat työmiehet, jotka, no niin kuin sanotaan, suomalainen ei elä suomalaisella palkkatasolla, mutta Baltian maassa oleva elää suomalaisella palkkatasolla. Ja siinähän on myös harmaa talous, kuten muistetaan, että maksetaan paperilla sama palkka, mutta kuun lopuksi työntekijä unohtaa hieman rahansa pomon pöydälle. Tietenkin tämä herättää jossain vaiheessa huomion,
kun paperien mukaan yritys ehkä tekisi tappioita, mutta silti se pysyy pystyssä. No, sehän on tietenkin eri asia erikseen. Mutta tuohon lakkoon, se toimii jonkin aikaa. Mutta ennemmin tai myöhemmin työnantajat rupeaa katsoa muita keinoja, kuten sanottu. Ja nyt tämä automaatio ja tekoäly on niitä, jotka kiihdyttää tätä toimintaa. Nythän oli raportti vastikään, että kohta tulevaisuudessa vain 2 ja 4 tunnin työaika riittää samaa tuottavuuteen. Että kaikki niin kuin siinä. Mutta vähän liian positiivinen kuva. Se tarkoittaisi, että 1/2 työntekijöistä tai 3/4 voi heittää pihalle. Että se yksi ihminen pystyy tekemään täyden työpäivän ja täyttämään muiden tehtävät. Ja palkka ei takuulle nouse, koska siellä on 2-3 tyyppiä tulossa tilalle, jos hän yrittää liikaa työntää rahaa. Että tämäkin on siinä. Tämä on se, joka oikeimmin tulee tekemään lakkoaseista vähän huonon, koska automaatio. Kuten aikaisemmin sanoin, se ahtaajien lakko. Kauan kestää, että ne työnantajat rupeaa keksimään toimintoja, joilla esimerkiksi koko laivojen lastaus saadaan automatisoitua. Sitä kehitetään koko ajan. Älkää kuvittelukaan, ettei sitä takuulla kehitetä. Toistaiseksi näitä järjestelmiä ei oteta yleisesti käyttöön, koska ihminen on vielä toistaiseksi halvempi kuin automaation järjestelmän käyttöönotto. Ainakin joillain aloilla, mutta se etenee koko ajan. Että vaikka pyydetään lisää palkkaa, niin jossain vaiheessa raja tulee vastaan. Että nyt on halvempi ottaa tekoäly ja niitä kehitetään koko ajan. Että tämähän on, kuten tämä suomalainen lakkojuttu, tämä oli vain sitä paitsi pelkkää peliä. Kaikki valmistautuu nyt tähän tuleviin vaaleihin ja esittelemme kovaa itsestämme ja pyrimme saamaan niin kuin hienoa kuvaa, että puolustamme meidän oman joukkuemme etua ja esitämme sen voimaa. No, sotkuahan siitä tuli ja rahaa meni, mutta vaalitaisteluun valmistaudutaan kukin omalla tavallaan. Mutta tämä on vain ohimenevä. Koska se automaatio ja tekoäly on tulossa. Joten tulevaisuudessa sun lakolla ei ole mitään merkitystä, koska yksinkertaisesti se kone on parempi ja luotettava. Että tähän kannattaisi valmistautua ja puhua enemmän. Mutta eiköhän se todellisuus jossain vaiheessa ala tulla läpi ihmisille, kun niille selviää, että yksinkertaisesti kaikkia ei pystytä tulevaisuudessa tekemään. Mutta joten lakkoilkaa vaan vapaasti. Mutta muistakaa, mitä tulevaisuus tuo. Tässä kaikki. Jatkoja.